Eräviikingit vei päivän kärkikamppailussa voiton KV:sta 3-1. Päävalmentaja Kari Lehtisalo, mikä tämän ottelun Eräviikingille ratkaisi? 2 maalia enemmän kuin meillä. Siinä lyhykäisyydessään. Maalinteostako jäi kiinni? No jos me yksi pystytään tekemään 60 minuutin aikana, niin kyllä se siitä jäi tänään kiinni. Erikoistilanteet olivat myös vahvassa roolissa. Eräviikingit teki 3 maalistaan 2 ylivoimalla. Molemmat YV:t, mitä kaveri sai, niin ne käytti hyväksi. Me saatiin 1 YV tänään ja me ei sitä onnistuttu käyttää. Millä tyylillä joukkueet pelasivat? Ei kaverin pelissä ainakaan mitään yllättävää meille tullut. Ja oikeastaan semmoinen 1,5 erää meidän oma pallollinen pelikin oli riittävän hyvää. Me saatiin luotua hyviä maalipaikkoja, mutta sitten se viimeistely oli tänään se, mihin se kaatui. Henna Tapani, mitä sanottavaa Erävikingeistä? No on kyllä ihan samaa mieltä kuin mitä Kari sanoi, että ei sillä mitään erikoista tullut. Toisaalta ne sitten, mille paikoille he pääsivät, niin sitten olivat tarpeeksi tehokkaita tänään. 1 maali on liian vähän, niin kuin tuossa loppupalaverissakin äsken todettiin yleensä näissä salibändipeleissä. Mitä hyvää on löydettävissä omien otteista? No kyllähän me sinne yläkertaan päästiin ja maalipaikoille päästiin ja niitä onnistuttiin tekemään, mutta sitten vaan pitäisi olla huolellisempia ja viimeistellä tarkemmin tai antaa se viimeinen syöttö niin hyvää, että sitten kaveri saisi siitä tehdä. Käydään läpi nämä erät. KV aloitti maalinteon ajassa 18.40. Tuo Ainokainen syntyi silloin. Ja heti perään Eräviikingit kuittasi 1-1 avauserä. Aika vahvasti pallohallinta meillä, paikkoja useampaankin maaliin. Ja sitten kun me saatiin se ensimmäinen aikaiseksi, niin kaveri taisi melkein seuraavasta vaihdosta sitten kuitata sen pikkusen onnistuneella maalille päin heitolla, mutta niin siinä oikeastaan eka erä. Ja sitä kommentoi myös Elvira Tyrmi. Aika tasasta. Et molempiin suuntiin on kyllä paikkoja ja saadaan vaan vähän paremmin noita viimeistelyä, niin kyllä se sieltä maalin perältä löytyy sitten vielä. Yksi kysymysvaihtoehto olikin, että kumpi tässä oli niskan päällä, kun en itse osannut päättää. Sinäkään et ilmeisesti osaa päättää. No en oikein. Oli kyllä molempiin suuntiin tuli hyviä vastareita ja paikkoja ja sai vääntää ihan kunnolla, että tästä tulee tasainen ottelu. Intensiteettiä ehkä enemmän kuin pallokontrollia. Joo, sitä kyllä oli. Et pitää nyt vaan saada enemmän sitä palloa omille ja sitä kautta tehdä hyviä paikkoja ja pistää maaliin. Toinen erä vähämaalinen 1-0. Ja tokas eräs me jatkettiin sitä ekan erän hyvää pallollista peliä. Ehkä pikkusen kaveri pääsi siinä tokas erässä peliin mukaan. Mutta niin. Ehkä ne erikoistilanteet oli sitten siinä erässä, että molemmille jäähy siihen tokaan erään ja kaveri käytti sen hyväksi ja pääsi siitä 1 maalin etumatkalla viimeiseen erään. Johanna Homi, toinen erä Eräviikingeille 1-0 ja taululla nyt 2-1. Miten tämä erosi avaisaerästä? No siinä tuli kaverin YV ja ne teki maali ja meidän YV ei tehty. Se on aika yksinkertaista. Mikä omassa ylivoimassa meni pieleen, ettei maalia syntynyt? No en tiedä, ehkä ei liikutettu palloa tarpeeksi ykkösellä. Ja sitten ne vedot, mitä tuli, niin ei ollut tarpeeksi teräviä tai näin. No miten muuten luonnehdit erää, no numeroissa Eräviikingit iskan päällä 1 maalin verran, mutta muuten taisi olla aika lailla päästä päähän? Joo, aika tasasta, mutta semmoista just niin kuin pitäisi pitää palloa vaan omillaan ja tehdä rauhallisia ratkaisuja. Ei tämä turha juosta itseämme tuolla kentällä ja näin, että pallo omille ja maalia päin. Ja päätöserä samoilla lukemilla 1-0. Ja samalla tavalla ehkä pallollinen peli rupesi pikkusen puuroutumaan siihen viimeiseen erään, että se paine tavallaan saada sitä maalia niin kasvoi sen verran kovaksi, että niiden viimeiset ratkaisut oli sen verran heikkoja, että ei saatu sitä toista maalia aikaiseksi ja sitten taas kaveri kuittasi ylivoimalla sinne toisen maalin. Niin. Miltä päätöserä Henna näytti? No olisi meillä ollut paikkoja siinäkin vielä tasoittaa, mutta kyllä meillä oli vähän liian kiire ja kyllä se ehkä semmoinen se hätä näkyy siinä, että se alkoi se kello vähän tikittämään siellä takaraivossa. Tietenkään semmoista ei pitäisi käydä, että kyllä 20 minuuttia on niin pitkä aika, että kyllä siihen olisi vielä ne 2 voinut hyvinkin tehdä, mutta ei tällä kertaa.
myös 6-5 vastaan olisi vielä voinut tehdä siinä viimeisen 5 minuutin aikana. Pelattiin varmaan 4 minuuttia 6-5 vastaan. Miten se toimi? No kyllähän se pallo siinäkin liikkuu, mutta ei me ihan paraatipaikoille päästy. Ja sitten taas toisaalta kun päästiin, niin sitten ammuttiin kyllä ohi. 1-2. Puolustus- ja maalivahtipeli. 1. Hyökkäys. Risti. Viimeistelyn tehokkuus. Risti. Fysiikka. 2. Henkien taisto. Risti. Kaksinkamppailut. 2. Pallonhallinta. 2. Yrittelijäisyys. Risti. Mitä jäi päällimmäisenä mieleen tai hampaankoloon? No hampaankoloon jäi sen verran, että ensi kerralla kun kohdataan, niin me viedään sen peli. Ja lähdetään kyllä parantamaan ihan muutenkin tätä peliä nyt sitten seuraavaan. Oma peli. No ei tuosta nyt hirveästi ole kehumista. Ehkä jotakin saa aikaiseksi, mutta olisi pitänyt olla viimeistelyssä tehokkaampi. Ja ei paikkoja hirveästi tullut, mutta pallolla parempi. Ottelun tähdet kultaan. Naapuri menee Saari Oski. Hopeaa. Noora Laakso. Pronssia. Ja Emmiina Hapuoja. Seuraava peli, kotipeli 2 viikon päästä ja silloin vastassa OIF. Siellä tulee mielenkiintoinen jengi vastaan ja mehän nyt lähdetään ryhdistäytyy ja käydään vähän reinaa lentä maalintekoa ja saa tulla kaikista kotikatsomoihin katsomaan sitä ilotulitusta. Toivotaan, että se menee näin.